Joo, tästä se rakentaminen sitten niinku aloitetaan, että tässä on kupla siviilivaihelaatikko, mikä on purettu kaveri vanhasta kuplavolkkarista pois, että tuon purkamisessa meni semmoinen 4,5 tuntia aikaa, että saatiin se sitä irti. Että. Joo, jokkisautoja on monenlaisia sitten. Tässä on pari variaatiota. Fiatit on varmaan yleisimpiä. 103,3 ja 850 korimallit, mutta löytyy sitten monenlaisia muitakin. Nämä on pääosin varustettu TC-moottorilla tai Golfin moottorilla, jonkinlainen vesijäähdytteinen moottori. Enintään 1650 kuutioinen saa olla kone. Viritysasteita on sitten monenlaisia, että siitä ei paljon jää tuosta perusmoottorista muuta kuin oikeastaan lohko ja peruskampi, että peruskansi. Tää on moninkertaisen suomestari Harju Antti tekemä auto esim. Tässä ja työtunteja on varmasti takana aika paljon, että tässä ei niinku perussiviiliautosta paljon jää, että kaikki puretaan ensin pois tuolta noin ja sen jälkeen kaaritetaan kori, istutetaan tekniikka sinne, tehdään alusta. Ja tässäkin on kuljettajan penkki siirretty mahdollisimman taakse, parannettu lähtevyyttä, kun on koetettu saa painopiste mahdollisimman taakse. Ja, mutta lähtevyys näissä on se viiteissä se paras ominaisuus, että nämä lähtee niin sanotusti paikaltaan liikenteeseen. 1650-kuutioisen auton pitää painaa vähintään 710 kiloa. Menee aina moottoritilavuuden mukaan, että mitä isompi moottori, niin se enemmän pitää auto painaa. Että silloin on koetettu vähän tasoittaa niitä, että on eri variaatioita myös muissakin autoissa. Joo, eli tämä Jokkiksen kulta-aikaa 80-luku ja 90-luvun alku ajettiin, voi sanoa, että 95% VV-merkkisellä kalustolla. Kuplat oli se ainut oikea ja tässä on tänä vuonna rakennettu volkkari myöskin, joka on Perälä Juha tekeille kuplakuhmuihin. On laitettu TC-moottori perään ja viety kuljettajan paikkaa taaksepäin ja tehty kaikki oikeastaan uusiksi. Että tämä on erittäin hieno auto ja osoittaa sen, että myös volkkarilla pystytään tänä päivänä pärjäämään. Joo, tässä on se yksikuutonen TC-moottori, mikä on tullut tänne perään, että se vaatii vähän peltihommia ja vähän työtä, että sä saat sen mahtumaan tänne perään, että sit on pitänyt pikkusen kallistaa ja vähän tehdä erilailla imusarjaa ja noin perusmoottoriin, mutta yllättävän hyvin se sinne sopii. On todella hyvä vaihtoehto verrattuna tuommoiseen Fiattiin, että ajo-ominaisuus tämmöisessä volkkarissa on huomattavasti paremmat kuin ainut, missä se antaa vähän tasoitusta, niin lähtevyys ei ole ihan niin hyvää kuin tuommoisessa Fiatissa. Ja Jokkis on niin lähtöpitoinen laji, että valitettavasti sitä ei kärsisi antaa anteeksi yhtään, että lähössä jäät. Se sitten tässä on vielä se hauskuus, että tämähän on kisan jälkeen 1400 eurolla myytävä tarjouksen tehneelle henkilölle. Että sitä voi jokainen miettiä, kun tähän kaikki tehdään uusiksi ja laitetaan, että riittääkö se 1400 euroa tähän myyntihintaan. Että sinä vuonna, kun täyttää 15 vuotta, pystyy aloittamaan ja debutanttikortilla suorittajana pystyy Jokkiksen aloittamaan. Ja auton voi sitten joko rakentaa itse tai koittaa kisoista ostaa ensimmäisenä. Jos saa kisoista hyvällä tuurilla valmiin auton, niin aloittaminenhan periaatteessa tapahtuu hyvinkin edullisella budjetilla. Että kesätöistä hommaa 1400 euroa rahaa plus tarjousrahat ja käy ostamassa ensimmäisen auton ja menee isommin välittämättä kilpailuun. Ja todennäköisesti, jos siitä on ollut muitakin tarjouksia ensimmäisessä kilpailussa, niin todennäköisesti se menee kaupan heti siinä seuraavassa kilpailussa. Varsinkin nämä Fiatit ja NS-huippuautot tahtoo olla semmoinen, että näillä päästään ajamaan ainoastaan yksi kilpailu ja sen jälkeen nämä vaihtaa omistajan. Näihin ei kannata niin paljon rakastua näihin kamppeisiin. Joo, eli kyllähän lajin suola on kuitenkin
tästä lajista niin 90% altaa kaikkeen muuta kuin ajamista. Että kyllähän nuoriakin pitäisi kannustaa siihen, että he opettelisivat itse tekemään ja rakentamaan näitä autoja. Ei jollakin lailla korjaamaan ja muuta. Ja siihen tuo autohinnan nousu olisi erittäin tärkeässä osassa. Että tässä on esim. Viime vuoden SM-hopeamitalisti, voi sanoa, että itse tekemä kori. Osti kisoista ensin aihion ja rupesi itse tekemään 16-17-vuotiaana kaverina ja sai rakentaa oikeastaan auto ihan itse. Että tämmöisiä nuoria kavereita tarvittaisiin lisää tähän lajiin, ketkä osaa rakentaa ja osaa tehdä muutakin kuin pelkästään ajaa. Että tässä on niin isossa osassa tämä muukin asia. Että mäkin saan budjettivuodessa, sä saat menemään tähän 100 000 euroa helposti tähän lajiin, jos sä vaan haluat. Ei ole mikään ongelma, että keskimäärin suuri osa kilpailijoista tällä hetkellä ajaa varmaan sen noin 10 kilpailua vuodessa. Tämä on kuitenkin harrastus meille monelle ja vähän vastapainoa työlle, niin tässä on niin monenlaista harrastajaa mukana, että vaihtelee varmasti, että osa voi jopa vuodessa tehdä jonkinlaisen tilinkin tällä, että saa jonkun hyvän auton ja pystyy siitä osaa myymään tai koko auton myymään, harrastamaan koko vuoden kohtuu edullisesti, mutta osa taas, kelle ei ole ihan niin hyvä arpaturi ja muu, niin tähän saa menemään kyllä helposti yhden omakotitalon tähän hommaan. Että ei ole mikään ongelma parissa vuodessa sitä tehdä. Tähän ei ole keksitty kaikkeen muuhun sairauteen lääke, mutta tähän ei jokkikseen ole vielä keksitty. Että semmoisen pillerin kun keksitään tästä pääsisi eroon, niin sillä olisi käyttöä kyllä kovasti. Että kyllä tässä viehättää varmaan semmoinen henki ja kaverit ja ystävyys. Ja siinä on niin kuin, tämäkin vaatii monta hyvää kaveria ja huoltomiehet, kun lähdetään kisoihin ja koko perheen tuen, että pystyy tuolla olemaan. Ja kyllä mun mielestä jokkiksi se ehkä semmoinen porukkahenki ja jotenkin tuo autojen myynti kuitenkin tuo semmoisen oman nälän tähän hommaan. Ja mitä jaksaa vuodesta toiseen sitten, vaikka välillä voi mennä vuosikin, että siitä ei tule yhtään mitään tuosta hommasta. Että se on kaksi lähtöä ja kotiin. Joskus sitten aina onnistuukin, niin se tuo sitten aina niin kuin lisää virtaa.